Moi kaikki, tervetuloa taas kanavalle. Tässä videossa mä haluaisin esitellä teille mun ehdottomasti parhaan löydön kitaroissa. Tässä on Gallan MJ200N täyskopio Gibsonin SJ200. Tää on vuodelta 71 tai 2, mitä mä oon googlettamalla löytänyt. Tää on koko puuta, vaahteraa. Ainut mikä tässä on, niin toi lavan liitos on. Sieltä mä löysin yhden tollaset. Se on tehty 2 osasta. Muutenhan ne on tehty kaikki silleen yhdestä palasta. Täällä on myös pieniä tällaisia siistejä yksityiskohtia ja muutenkin todella kauniisti viimeistelty kitara helmiäisineen. Ja sit tää on ihan yksi yhteisen Gibsonin kaa. Mä oon soittanut muutamassa musakaupassa Gibsoneita ja ne ei oo, pakko sanoa, että ne ei ole avautunut niin hyvin kuin tää, koska tää on 50-vuotias kitara, niin tää on avautunut ja soi paljon paremmin kuin uudet vastaavat Gibsonit. Näitä Gallaneita ei kyllä, mä en ole nähnyt näitä paljon yhtään markkinoilla. Tää oli kyllä niin löytö tää. Kuunnellaan miltä tää vähän soundaa. Mä soitan vähän komppia ja näppäilyä ja näin päin pois. Eikö se ole aika täydellinen soundi tolleen komppaamiseen? Soitaan vähän näppäilyä sitten. Aina sama biisi. Toimii myös hyvin sorminäppäilyä. Todella hyvä. Vähän korkeampaa näppäilyä. Kaiken näköistä, mutta pakko sanoa, että tää kitara niinku... Tää toimii studiossa, tää toimii keikoilla. Mulla on nyt tässä tällainen Dimarsion pick-up, minkä saa nopeasti kiinni. Tässä on ollut piezo asennettu, mutta joku oli repinyt sen pois. Tällaiseen kannattaisi laittaa joku tollainen hyvä Fishmanin mikkisysteemi sisään, niin toimisi aina suoraan plugin sisään. Mä en ole vielä saanut hoidettua sellaista. Mulla on aina näitä mikkejä käytössä, niin pystyy tälleen tekemään, mutta muuten... Tää oli tällainen löytö, mitä kävi, mutta kuten mä sanoisin yhdessä videossa, niin kitarat on myös yksilöitä, niin kuin Sigma verrattuna Martiniin aika hyvin kilpailee tää yksilö. Tämä yksilö kilpailee peittoa heittämällä kaikki noi huonolaatuiset tehdasversiot Gibsoneista. Ja sitten kaikissa halvoissa kitaroissa niin kannattaa oikeasti testata monta niitä yksilöä. Vaikka jos tilaa jostain Thomanilta ja on sen verran vähän enemmän rahaa, niin tilaa 2 tai 3 kappaletta oikeasti. Ja testaa ne kaikki, koska Thomanilla esimerkiksi on ilmainen palautus ja monissa muissa isoissa musakaupoissa. Ne ei maksa mitään, valitsee parhaan yksilö niistä, jos jotain halpoja kitaramerkkejä, esimerkiksi Harley Benton, niin ne tulee suoraan tehtaalta Kiinasta, mutta niissäkin saattaa olla, jos tilaat vaikka 500 kitaraa, niin yksi voi olla oikeasti jo semmonen, että se lyö heittämällä monet vähän kalliimman hintaluokan versiot. Et kannattaa miettiä noita juttuja, jos hankkii kitaroita, mutta tän kanssa mulla kävi ehdoton Jagger. Ja en luopuisi kyllä mistään hinnasta, vaikka joku tarjosi mulle tonnin tästä, mä en kyllä luopuisi, tää on sen verran helmipeli. Kiitti paljon, jos katsoit tämänkin sepostuksen.
jos sä dikkaat näistä videoista, niin tilaa ihmeestään kanavaa. Mä yritän puskea tonne YouTubeen aika paljon videoita, niitä solo-videoita tulee myös englannin kielellä. Tulee näitä suomalaisia videoita ja kaiken näköistä, kunhan saa ideoit päähän ja kameran käteen ulkomaallakin musakaupoista. Tulee sitten musiikkiliike-esittelyitä, mutta kiitos paljon, että jaksat seurata ja seuraavaan kertaan.